Se olisi Emil Gamer taas täällä pitkästä aikaa. Juu. Sori, kun mulla on ollut tämmönen iso niin kuin breikki. Mä en ole vaan ehtinyt tekemään videoita. Että sen takia ei ole tullut tehty videoita. Mutta tänään tulee taas video. Ja me oltiin tänään vähän karkkikaupassa Hello Amerikassa. Niin käytiin siellä vähän ostelemaan kaikenlaista. Ja tällaiset tuli vastaan. No slapsei. Ja arvatkaa mikä tää on. Näette oikein. Suolakurkku. Tässä on siis normaali, tulinen ja sitten tommonen kirpeä. Nää on niinku semmosia tikkareita, mitä niinku sä voit itse muotoilla. Mutta eikä sitten vaan avata pussi. No niin. Avattu on nytten, haistetaan. Juu, tää ei haise hyvältä. Mutta ei se haittaa, kun testataan silti. Tässä on nyt tämä, joten nää niin kuin, ja täällä on myös Olavi. Joo, me maistetaan. Ja myös Noki. Eikö mulla ikinä nähty? Kyllä. Miksi mulla on 3 tikkuu tässä? No koska tulla on 3 tikkaria siinä. Mitä mä saan? Okei, eli taitetaan ekana niin kuin, ehkä näin. No niin, mä sain ne 2 tikkaria pois. Elikkä on keltainen, vihreä ja joku... Ei mitään muuta väriä. Keltainen ja vihreä värit. Mikä on tulinen, mikä ei. Mä en tiedä. Voisiko tää muovi lähteä? Kiitos. Maista sitä ekaan. No ja sitten pistetään se vielä niin kuin puolittain. Näin. Tää haisee niin huonolta. Joo, samaa mieltä. Mut ehkä toi vihreä on vähän paremman makuinen. Tässä on tää. Siinä pistetään se vielä näin. Tässä on nyt tämä. Ja. No tää taitaa olla tulinen, kun meitä näkyy tommosia punaisia juttuja tossa. Tää taitaa olla tulinen. Ai taitaa olla jotain. Okei, no. Maista. On aika tulinen. Tää ei oo niin paljon. Tää ei sinänsä maistu pahalta, mutta ei tää oo hyvääkään. Oota, mä maistan. Ei tää niinku tulista. No oletpa kunnolla sit. Niinku sä ootte... Ei mun oo tulinen. Okei, annetko mä? Maista mun. No on se sit pikkasen. Onko kurkkuun vähän, että alkaa tuntua? Mä en halua. Mä otan vihreä. Jotain. Anna munkin maistaa sit vihreästä. Joo, ootako mä otan nyt?
Ja ei maistu hyvältä. Että, no siis, tää ei oo niinku pahaa, semmoista niinku, tää haisee paljon pahemmalta, mitä maistuu, mutta ei tää silti ole hyvä. Sä saat ottaa tosta. Tässä toi sivu ja sitten yritetään saada tästä tämä. Helposti ja se tuli siitä. Helpommin. No. Minä en jelppaa sinä. Minä en jelppaa. Venäs, tää Oh. Ei haise miltään, oikeastaan ainakaan mun mielestä. Ei niin, ei haisu. Oh my god. Mä vaan kieritän tästä. No ja sitten pistetään tää vielä puoliksi. Tää on tehty kirpeä. No ei me tiedetä, koska näitä oli 3. Tää voi olla joko normaali tai kirpeä. Mistä mä sain kirpeä tosta? Tai sitten tää ei oo tulinen, koska tässä ei oo semmosia Tää on hyvä. Onko? Tää on vähän sellainen minttunen. Ja sitten taas... Ei haise. Nämä voi pistää pois. Tää on hyvä. Ai kun mä maistan sun. On sun normi. Sun taitaa olla normi, Venä. Oike. Takarvane. Hyvä tietämäkin. Mä en halua syödä tästä enempää. Jää hapasikin. Ei tääkään oo hyvää. Parempaa kuin se. Meillä on vielä toisia juttuja, jota mä en vielä paljastanut. Tuopas tänne. Me otetaan saksen. Joka on jelly juttuja. Tää on jo avattu. Joo, mä oon vaan maistanut ennen. Ei voi tehdä mitä sun haluaa. Ja Mä en löydä shotsia. mun kävi mulla on pikku probleema, Olavi. Miksi sä kaadoit ne kaikki? No koska mä vahingossa päästin siitä yhdestä kohtaa irti. Okei. Sakset. Sitten mä otin grape, koska grape on ehkä niinku... Mä tykkään kaikista grape-jutuista. Grape-jutut. Miten sä et saanut sitä? Siinä on just se puoli. Missä on sitä ainetta ja niitä? Haluatko nähdä mitä ne... Kaikki on huonoin. Kato, jos sulla on tällätti, näin niitä syödään, näin niitä syödään. Siis tämä on parempaa kuin tuo äskeinen. Onko sun maistanut edes tätä vihreätä tai keltaista? Liila ja punainen maistuu ihan samalta. Niin eiköhän noikin maistu ihan samalta. En oo maistamassa. Mä kuulin! Minä.
Mä koitan saada sen. Joo, no. Meillä ei ollut oikeastaan mitään muuta enää, niin. Niin. Soi sitten vaan moro.